Ei tainnut tullakaan äskeiselle nauhoitukselle. Niin tuo musta johto tuossa ylhäällä, nytkin näkyy, se tippuu vettä. Koko ajan tippasee, kuten näkyy. Tosin mä laskin tiskialtaaseen vettä joku aika sitten, että se voi olla sitä. Ja melko varmasti on sitä. Tuolla on nuo kaksi Alden keskuslämmitysbatteria. Ylemmästä tippuu vettä ja nyt tippuu tuolta alemmasta tällä hetkellä. Tuossa on tuo haara, metallihaara ja tuo kumi, niin se liitinnät on märkä. Ja tuota tippasee vettä koko ajan. Koko ajan, ja nyt näette kuinka tihian tahtiin tippasee.